No niin, moro. Häh? No, tää on joskus teille näitä kirveitä vähän esitelläkin. Tässä on yksi tällainen, mitä mä oon vähemmän käyttänyt. Näkee terästäkin. Vähän päässyt jo ruostumaan. Täällä on vähän toisaallakin välillä. En muista mikä tämä malli on. Piskarsin kone tämä on. 10, 20, 30, 40 senttiä suunnilleen pitkä. Toi. Ja sitten on tästä vähän pitempi versio. Halkaisukirves. Eli täällä on nämä reunakiilat täällä, että se halkaisua puu. Ja tässä ei oo. Tää on retkikirves enemmän tämä pikkumalli. Ja sitten on tää iso halkaisukirves 25 lyhyemmällä varrella. Noin. Tällä halutaan vähän isompaa puuta. Tällä sitten vähän pienempiä puita. Ja tälle ei oikein voi järkevästi halkoa, tai voi halkoa, mutta jos on vaikka koivuklapista kyse, niin näin sen saa vähän kuivamaan helpommin. Koivu on vähän sellainen puu, että se pitää sen kosteuden siellä kuoren alla sisällä. Niin tällainen, mihin ei ole halkaisu näitä kauluksia tai niitä halkaisuosia, niin on vähän kätevämpi tähän vuoluun. No, tästä nyt näkee, että tää koivu on vähän liian kauan ollut pihalla. Tai se on ollut jo vähän valmiiksi. Viimeisiä verelle. Eli tällainen, mikä on jo vähän lahonnut sisältä, niin sen kuivumista se ei paljon helpota. Sitten on kuusi. Käytännössä kuusia ei tarvitse halkoa. Siinä on vähän riippuu kuinka se kuivaa. Kun se on yleensä aika kuiva sisältä, vaikka se olisi märkä pinnalta. Ja sitten taas kuusen kuori on hengittävämpi, eli se ei kerää sitä nestettä, kostetta sinne kuoren alle niinkään. Mutta niin kuin huomaatte, niin menee se halki. Mutta sitten otetaan tää halkaisuvehje. Tää on niinku voi sanoa, että polttokelpoista tätä sisältä. Näitä ei niinku yleensä kuusia tarvitse paljon halkoa. Tuo on leppä. Leppäpuu siinä. Se menee helposti halki. Leppä on siitä hyvä, että siinä on myös semmonen kuori, että se hengittää. Ei se ei kerää sitä kosteutta sinne sisällensä paljonkaan. Mutta jos on paksu leppäklapi, niin kyllä mä sen suosittelen halkaisemaan. Ja tästä nyt näkee, niin haisee muuten ihan hyvältä. Tää on lähestulkoon kuiva sisältä, vaikka pinta on märkä. Eli sillä lailla, jos harrastaa tällaista puuhommaa, niin siinä voi tarvita vähän erilaisia kirveitä, vähän eri tapaa. Se on vähän helpompaa ja mukavampaa, kun on oikeanlainen kirves oma homma. Ja nyt voisi sanoa, että tämä on lahjakirves tai palkkakirves. Se on niinku palkaksi tullut tää kirves mulle.
joskus aikanaan, kun mä oon auttanut Fiskarsia, niin tätä videota voisi nyt kutsua jonkin tasoiseksi mainokseksi. Mutta mä itse en näe sitä sillä lailla. Kirves on töissä siihen, mihinkä se on aikanaan luotu Fiskarsilla Suomessa. Ja niin, silloin se on oikea paikka kirveelle, kun se on hommissa. Tässä on vähän laho leppä jo. Silloin se vetää vähän enemmän kostetta sisällensä. Sellaista mukavaa harrastustoimintaa. Tää on tää pikkuhalkaisukirves, ihan kiva tällaisiin pikkuhalkaisuihin. Noin. Siinä jos savustuspöntö omistaa tai savustaa lihaa tai muuta, niin tämä tavara on sitä leppää, niin tulee hyvä haju. Joo. Eli Fiskarsi X25 lyhyellä varrella. Sitten on pieni Fiskarsi vielä lyhyemmällä ja pienemmällä painolla, eli kevyempi. Ja sitten on Fiskarsi retkikirvestä noin 40 senttiä. Finland. Noin. Sellaisia. Sitten on vielä semmosia, on mulla muitakin kirveitä, mutta esimerkiksi hyvä vaihtoehto on semmonen Pilnässi vanha kirves pitkällä varrella, eli ehkä 65 senttiä pitkällä varrella, eli pitkällä varrella oleva Pilnässi, vähän painavempi. Ne nimittäin toimii vähän riippuen teroituksesta niin aika hyvin veistoon, että sitten tähän halkomishommaan. Ja silloin ei tarvitse niin montaa eri kirvestä tavallaan, kun on yksi semmonen. Mutta niitä vähän harvemmassa on, ja sitten jos sattuu löytyy, niin ne on yleensä huono teräsiä. Niitä löytyy kyllä sitten niinku korjattuina ja paranneltuina versiona. Ja sitten jos siihen itse tekasee vielä sen pitkän varren, niin saa semmoisen hyvän halkaisukirveen ihan metrisillekin sitten. Eli silloin sillä pärjää metrisillä ja 30-35 senttisillä aika kivasti sellaisella Pilnäsillä sitten.